Jenni kerää itses. Niele. Vedikö sä väärää kurkkuun sen maidonkin? Ei jumalauta. Tää Jenni. Eiks vesi oli huono? Jenni väärää. Lähtikö se? Vittu polttaa! Polttaa. Asfaltti polttaa. Ei hyvä. Kokee vittuita. Ai saatana. Kaki ei. Pahenee. Se pahenee. Kaki se pahenee. Ei se auta. Ihan vaikka purskuttaa. Purskuta. Usko vaan, se pahenee. No niin, ala se vesi. Ei se auta, mutta helpottaa hetkeksi. Ot vielä Kaki hörppy maidosta. Millaisten sunnuntailta ei mitään kuoltiin, sarkillaris vähän. Sillain. Jenni tukehtui ja Kaki kuoli tulisuutta. Mun tekis mieli maistaa, että mä tiedän, että mä poraan koko loppuyö. Siistiä, että se polttaa aina. Mä otin pienen pala. Jos ei näe. Kaki, ota nyt toi pizza, lähdetään menee täältä. Mene nuolemaan lunta, nuole lunta. Mä kertoin, että mä en ottanut paljon. Voi sanoa. Tässä on loppu. En mä haistoin tätä jo. Älä haista. Älä. Se tuntuu jo siitä. Jääkö sä et vähän pistelee? Tässä on syy kaikkeen. Vähän pistelee. Voin kertoa. Kaki söi siitä aina minä oikein. Kaki söi oikeesti vittu koko chili. Menikö se nyt kuolee sinne? Mä otan ehkä aika tulinen. Ihan vittu kuolee. Tää on tämmönen opetus lapsille. Älkää jumalauta syökö. Oi vittu saa. Mitä nyt? Ei tää auta! Se on Kaki yhtä kuin vettä. Se ei auta. Juo maitoa! Kylmää! Juo maitoa! Vittu! No pyy lisää! Syö pizzareuna. Tulee nyt vittu ton sisällä kakkailu Suomesta kusista lunta! Päältä ei saa kusissia päältä. Kun ei auta toi lumi! Mä oot yllätis vittu! Ei mitä maksaa maitopuolta. Ei mä en kestä. Okei, se on auttaa. Onpas! Kun toi haiseekin on vitu kamalalta. Mitä? Mitä se sulla antoi? Mene siitä läpi. Ei kun mä huutun. Ei, tää oikeesti auttaa. Hetkeksi. Ei mitään muuta. Tää on parempi kuin maito. Kiitos. Siis tää oikeesti tää on parempi kuin maito. Älä nyt siihenkin tukehdu sit. Kaki pakkaa pizza, niin lähdettäis sitten. Tarinan opetus on siis. Älä usko sarkilainen työntekijä. Ellet saa Ei se sano, et syö se. Sä söit. Ei se oo mitään uskominen on toi oli uskomista. Se antoi sulle. Älä tottele. Muuta kuin Spriteissa. Muuta.
Jos... Eli älä usko mitään. Tai älä ot niitä mitään vastaan, mut kuin ruuat, mitä sä oot tilannut. Mutta jos otat jotain muuta, pyydä Spriteä kaupan. Jos se on tullista. Auttaa paremmin kuin kuulemamaito. Jep.